Reppu on elintärkeä kapine elämässä. Se on seurannut mukana kaikissa elämänvaiheissa. Kansakouluun kuljin runsaan kilometrin matkan kävellen tai hiihtäen aina reppu selässä. Repussa kulkivat aapinen, virsikirja ja muut koulukirjat. Ensimmäisen luokan keväällä opin lukemaan. Pääsin isän kanssa kirjastoon hakemaan kirjastokorttia ja ensimmäisiä lainakirjoja. Reppu oli kevyempi kuin koskaan tuona iltapäivänä, kun palasimme kirjastosta. Kiurut liversivät yläilmoissa ja lokit seurailivat mustaa, vahvalta tuoksuvaa maata kyntävää traktoria. Siitä se kiipeäminen tiedon portailla alkoi. Ja mitä enemmän jostakin asiasta tiesi, sitä jännittävämmäksi ja mielenkiintoisemmaksi se muuttui. Teki mieli oppia lisää, jotta voisi paremmin ymmärtää asioita. Positiivinen feedback, myönteinen noidankehä. Se oli vähän sama asia kuin puihin kiipeileminen, joka kuului lempiharrastuksiini. Alhaalla piti varoa, etteivät kovat ja terävät, kuivuneet oksat tökkineet silmiin. Neulasia meni kauluksesta sisään, iho naarmuttui, kädet ja vaatteet pihkaantuivat. Mutta ylhäällä, siellä missä puun latva jo taipui painostani ja oksat olivat lyhyitä, näkymät palkitsivat. Nuorena opiskelijana vaelsin rinkka selässä Lapin erämaita ja haaveilin tutkijan urasta. Sellaisesta elämästä, jossa saisin työskennellä yksin syrjäisellä biologisella asemalla, keskellä mahdollisimman koskematonta erämaata ja kaukana ihmisistä, itsenäisenä ja riippumattomana luonnon keskellä. Yksinäisyyttä ja omillani oloa pääsin testaamaan parina kesänä, kun kartoitin kasvilajistoa Lemmenjoen kansallispuiston erämaaosassa. Erään kerran olin pystyttänyt leirini pikkuruisen puron rantamille tunturin juureen. Illalla tein tulet telttani eteen, laitoin kahviveden pakkiin kiehumaan ja istahdin väsyneenä alas. Oli kaunis ilta, hiljainen ja levollinen. Lapin kesä oli edennyt niin pitkälle, että linnut eivät enää laulaneet. Tuulikin oli tyyntynyt eikä lehti liikahtanut harvakseltaan kasvavissa tunturikoivuissa. Äkkiä havahduin niin täydelliseen hiljaisuuteen, että se soi korvissa. Silloin todella tajusin olevani yksin. Ja niin kaukana kaikesta, että lähin puhelinkin sijaitsi yli 10 kilometrin päässä. Ei ollut mitään mahdollisuutta saada yhteyttä kehenkään toiseen ihmiseen. Paniikki iski tovinajaksi, mutta kun tunnustelin oloani, oivalsin, että minähän tulen toimeen omien ajatusteni seurassa. Se oli harras hetki, kun varmistuin siitä, että pärjään tosiaan yksinkin. Vahva kokemus siitä, että viihtyy omassa seurassaan, on myöhemmin auttanut tulemaan toimeen myös muiden kanssa. Onneksi minusta ei sittenkään tullut tutkijaa. Se johtui todennäköisesti siitä, että joku kiiltävä kärpänen tai sen siipi värähti Amazonasin sademetsässä 1980-luvun puolivälissä ja pisti kaosteorian lainalaisuuksien mukaisesti liikkeelle yhteen sattumien pitkän ja polveilevan ketjun, joka johti siihen, että minusta tuli opettaja. Päädyin työhön,
jossa sain olla ihmisten parissa ja joka hämmästyttävää kyllä oli monin verroin itsenäisempää kuin tutkijan työ voisi ikinä olla. Karhulan koulusta tuli minulle toinen koti yli 30 vuodeksi. Noiden vuosien aikana ehdin tutustua kymmeniin ja taas kymmeniin opettajakollegoihin, useisiin rehtoreihin ja tuhansissa laskettavaan joukkoon parhaassa iässä olevia oppilaita. Repulle ja karttalaukulle tuli käyttöä biologian ja maantiedon maasto-opetuksessa, projektiviikkojen monipäiväisillä vaelluksilla, luontopoluilla, maaperätutkimuksissa sekä maa- ja metsätalouden leirikouluissa. Läheisimpien kollegoiden kanssa näimme kerta toisensa jälkeen, miten todellinen oppiminen alkoi, kun poistuttiin koulurakennuksesta. Leirikouluissakaan ei muita sisätiloja tarvittu juuri muuhun kuin nukkumiseen. Aina ei kyllä ehditty nukkuakaan, kun viimeisen illan nuotiotuokiot venähtivät aamuyön puolelle, kun piti tuijotella tuleen ja kuunnella ruisrääkkää läheisellä pellolla. Kerran kevättalvisena päivänä rehtori kysyi, olisinko halukas tekemään iltatöitä. Harkittuani yön yli lupauduin 1 lukuvuodeksi kokeilemaan aikuislukiossa opettamista. Siitähän tuli 13 vuotta kestänyt iltaopettajan ura. Noina vuosina vaimo ihmetteli aina, miten tulin iltatuntien jälkeen kuin virkistyneenä kotiin, vaikka olin ollut aiemmin iltapäivällä yläkoulussa pakerretun päivän päätteeksi jo täysin uupunut. Selitys oli yksinkertainen. Oli saanut taas kerran innostua kuvailemaan sitä, miten tohtori Snow pelasti 1800-luvun puolivälissä 10 000 ihmisten hengen Lontoossa maantieteen avulla. Tai selittämään ja keskustelemaan opiskelijoiden kanssa siitä, mitä elämä pohjimmiltaan on. Kysymys, johon yliopisto-opetus ei osannut antaa vastausta. Sellaistahan elämä on. Yhtymistä, omaksi edukseen ammentamista, loisimista energian alajuoksulla, kun se muuttuu jalosta auringonmuodostaan halventuneeksi lämmöksi. Tällä tasapainoon ja siis kuolemaan johtavalla tiellä elämä piirtää mutkan ja pesiytyy siihen. Tällaisen häikäisevän kiteytyksen elämän perimmäisestä olemuksesta löysin urani alkuaikoina kaunokirjallisuudesta. Eihän tuo suoraan opetussuunnitelmasta ole, mutta näin olen tunneillani opettanut kaikki nämä vuodet. Määritelmä toimii maailmankaikkeuden sfääreistä aina yksilön tasolle asti. Viimeisten 2,5 vuoden ajaksi elämä piirsi minun taipaleelleni vielä yhden mutkan, joka vei rehtoriksi Kotkan aikuislukioon. Se oli ylellinen huipennus työuralleni. Sain tehdä hommia yhteisössä, joka on kuin linnan tuntemattoman konekiväärikomppanian joukkue. Pieni, mutta sitäkin pippurisempi porukka, jossa vastuuntunto ja kanto paistaa jokaisesta yksilöstä. Mikäs siinä oli toisten rinnalla rimpuillessa? Ja siitä olen onnellinen, että sain opettaa loppuun saakka. Aikuisten perusopetuksen biologian ja maantiedon kursseilla ehdin oppia vielä paljon uutta. Tulee mieleen tapaus vuosien takaa maa- ja metsätalouden leirikoulusta. Huikaisevan kauniina toukokuun aamuna olimme oppilasryhmän kanssa pienialaisella, rehevällä kuusen uudistusalalla. Yöllä oli satanut ja varhain noussut aurinko höyrysti metsän pohjalle jääneen kosteuden, joka kohosi valkoisena savuna ilmaan. Oppilaille näytettiin, miten kuokan ja taimien kanssa toimitaan, ja he saivat jäädä työskentelemään keskenään. Maatilan isäntä, joka tuona päivänä toimi työnjohtajanamme, vinkkasi minut mukaansa. Astelimme notkossa kasvavaan koivikkoon, jossa puiden lehdet olivat hiirenkorvavaiheen ohittaneita, mutta vielä heleän vihreitä. Erään puun tyvältä isäntä nosti jotakin ja ojensi minulle. Sanoppas, mikä tämä on, hän kysyi myhäillen. Tunnistin. Laulurastaan tyhjä pesä. Hieno puolipalloksi muotoiltu pesäkuppi, jonka lahoavasta puuaineesta tehty sisäpinta oli liimattu linnun syljellä sileäksi. Lahorastas, niin kuin kansa on keksinyt laulurastaan nimetä. Minä olen lahorastaan pesä, huolella ja hartaudella rakennettu, tiiviiksi tilkitty.
Aikani sain olla mukana keskellä kasvamista ja oppimista. Nyt olen tehtäväni täyttänyt, työni on valmistunut. Mitä jää jäljelle? Sinisiä kuoren sirusia, kuin muistoja siitä, mitä on ollut. Tieto kaiken jatkumisesta.